Tämä on Kippari-Finnin seikkailut, jakso 1. Melontaretki Kauhavanjoella. Tervetuloa mukaan. Tänne on tulossa Järvilakeuden kansalaisopiston opiskelijoita melomaan ja sitten Kauko Huhtaluhta tulee kouluttaa. Tulee kiva päivä. Vieras kaukaa Vantaalta selvisi yhtäkkiä, että onkin Jurtsu sieltä asti ajellut meitä varten tänne. Ollut täällä jo 2 tuntia sitten odottelemassa. Ja sellaisella kysymyksellä, että hän on kuvaamassa omille sivuilleen luontokohteita ja luontomatkailua Etelä-Pohjanmaalta, niin sopiiko, että kuvataan tätä meidänkin reissua siihen dronella ja kiintokameralla mahdollisesti. Ja jos joku haluaa, että häntä ei sitten kuvis näy, niin laitetaan kanoottiin joku merkki, että osataan se rajata. Mutta nyt mela korkealle pystyy, jos haluaa olla pois siitä kuvista. Ketään ei hae. Kaikki haluaa. Tämä loistaa. Kiitoksia. Ai. Sitten hymyä. Tällaisella porukalla mennään tänään melomaan. Kaupungin komeimmat ja kauneimmat on tullut. Hienoa. Siinä on keula ja perä. Keula on se, mihin on polvitilaa kunnolla tuolla. Jos nenät olisi tuonne päin, niin täällä olisi viheliäisenä harrasta. Sen takia tässä on nenät tuonne päin. Penkit ei ole symmetrisesti. Sitten kun lähdetään menemään kanoottiin, niin kaikki laitatte sinne etukäteen valmiiksi. Reput, nyssäkät, kassit, kaikki. Jostakin täältä päästä tuonne, niin kaveri istuu tähän ja pitää lujasti kiinni. Tai sitten laidoista näin. Se ei pysy sillä, että ottaa vähän näin sormilla kiinni. Sitten painopiste aina keskilinjalla. Jos asut reunalle ja meitä kahta rinnan niin kuin Ruotsin laivalle, niin kaatuuhan se ihan 100 varmasti. Mutta painopiste keskilinjalle ja jos mahdollista, niin ihan siihen oikealle kohtaan, mihin olette istumaskin, niin saman tien. Tuohon ja norsun nokkiasti omalle paikalle. Ja sitten, jos pohjasta tai rannalta ylettyy tukemahan, kun kaveri on tulos kyytille, niin melalla siitä. Sitten päästään joelle ja lähdetään melomaan. Melan päästä kiinni näin ja yläotteella tosta. Jos yrität ottaa näin, niin aina on hankala. Eli yläotteella tuosta. Melois tämä käsi nousee ylös ja pitkiä jämäkkiä vetoja. Alakäsi vetää, yläkäsi työntää. Tuosta lähtee. Ja periaatteessa etumainen melo sieltä, mistä sitä sattuu huvittamahan tai tuntuu tarkoituksenmukaiselta tai jaksaa. Ja takimainen sopeutuu siihen ilman eri sopimuksia sen kummemmin. Joo. Ja tätä perämelana. Eli jos laitat sen takaviistohon tänne, ei suoraan sivulle, eikä kanootin suuntaisesti, vaan vähän viistoon, niin se kääntää kanoottia sille puolelle, mihin tämä mela on vedessä. Ei näinkään, vaan näin. Ja sitten muita mahdollisuuksia on pyöräyttää, kun normaali melontaveto on suoraan kanootin suuntaisesti, niin jos laitatkin näin suoraan sivulle ja piirrät puolikaaren tuosta nuon, jämäkkä veto, näin, niin silloin se siirtää kanootin perää tuonne päin ja keulaa vastakkaiseen suuntaan. Smile! Ei meitä Tuli jo! Hyvät tytöt.
Anteeksi, se oli mun moka. Missä ei tarvii tämmöstä hyvää kuvaajaa mille tahansa retkelle, vaikka tällaiselle melontaretkeelle, niin tässä olisi semmonen. Kuinkas monta vuotta Kaukossa olet tehnyt näitä elämyshommia? Taitaa olla 25 vuotta aikaa. Oho, siinä on mukava kokemus jo. On. Ja paljon kivoja tapahtumia ja tyytyväisiä ihmisiä. Kyllä. Tää on tosi rentouttavaa. Tämä on vähän niin kuin pari tanssi, että jonkun kanssa se sujuu tosi hyvin, helposti ja sitten jonkun toisen kanssa niin aika paljon hankalempaa. Nyt mä unohdin se koiran nime. Nökö. Moi Joo. Nökö. Moi. Tutsa vähän kuvaa. Meillä oli Melotte vaan sen Jylhänkosken ylhäälle, niin siellä on yläpuolella hyviä paikkoja rantautua. Okei, onks tästä vielä matkaa? 100 metriä. No ei oo paljon. Ei oo paljon. Joo. Virtaus vähän nousee sitten siinä loppuun. Okei. Nyt tuli vähän lähelle, mutta... Missä ei tarvii tämmöstä hyvää kuvaajaa mille tahansa retkelle, vaikka tällaiselle melontaretkeelle, niin tässä olisi semmonen. Se on niin helppo, kun ei paljon virtaa eikä tuulekaan vastaan. Niin. Joo. Ei. Jylhällä on sitten ihan kunnon koski. Olipa hankala tulla tuosta vesille tällä kajakilla. Se laituri ei sopinut yhtään tälle. Joo, kun se niin kun liikkuu ylös alas suunnassa, niin laituri ja kajakki molemmat, niin oli hankalat. Mä tulin sitten lopulta rannalta. Joo. Mitä sä Kauko teet sitten talvella? Mä hiihtelen ja nautiskelen ja vähän teen kouluilla hommia ja Kouluilla? niin, opettajien sijaisuuksia ja Okei. sitten lasten kanssa puuhailen ja niitä kuskailen vähän harrastuksiin. Mutta jos niin kuin oikein parasta mitä tietää talvella, niin umpihankihiihto. Joo, se on kyllä, se on muuten raskas laji. Joo. Ja kaiken rauhassa sopivaa vauhtia. Mä en kestä yhtään niitä valmiita latuja, kun siellä kevyet sukkahousuihin puettu miehet ja naiset ja tytöt hiihtää ohitti ja hymyilee vielä ystävällisesti ja kannustavasti, niin se syö niin paljon miestä, että Joo. en mä siihen lähde ollenkaan. Joo, kyllä. Mutta umpihanki, niin siellä saa olla oikein rauhassa ja nautiskella. Mä tein kilometrin lenkin kerran Umpihangessa, niin oli aivan poikki. Joo. Jolta kysytään ekana, että miltä se Nökö tuntui tää reissu? Oliko se kiva reissu? Oli, se tykkäsi. Se tykkää nukkua päivällä, niin vähän jäi uni vähälle, kun piti seurata niin kaikkia Aivan. maailman menoa, mutta Nökö on tottunut olemaan mukana kaikissa meidän touhuissa. Kiva. Mm. Oli kiva reissu.
Oli kiva reissu, kyllä. Ootteko aiemmin ollut melomassa? Ollaan oltu kerran aikaisemmin, oltiin hänen retkellä tuolla Voltissa. Aha, Ja okei. vähän jotakin muuta. Joo, kiva. Kiitos. Ei muuta kuin mukavaa kesän jatkoa teille. Joo. Kiitos kun saimme olla mukana ja Joo. kiitoksia. Suosittelemme kaikille lähtöä luontoon Joo, esille. kyllä, kiva. Kiitos. Kiitos.